On 13. maaliskuuta kuluvaa vuotta antanut eduskunnalle hallituksen esitykset 9 ja 10. Valtioneuvosto on 13. maaliskuuta kuluvaa vuotta antanut eduskunnalle demokratiapoliittisen selonteon avoin ja yhdenvertainen osallistuminen. Eduskunnalle ovat saapuneet edustajalle jaetussa luettelossa mainitut vastaukset kirjallisiin kysymyksiin. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Käsittelyn pohjana on ulkoasiainvaliokunnan mietintö 2. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Keskustelu päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on näin päättynyt. Ensimmäisen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on maa- ja metsätalousvaliokunnan mietintö 4. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Keskustelu päättynyt. Eduskunta hyväksyy lakiehdotusten sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on näin päättynyt. Eduskunnan seuraava täysistunto on ensi tiistaina 18. maaliskuuta kello 14. Tämä istunto on päättynyt.